Morjesta vaan sinä Kirkkonummen kuntapäättäjä tai kuntavaikuttaja. Mä oon Rasmus Almqvist, mä oon paluumuuttaja tänne Kirkkonummelle maailman Turulta ja Toreilta ja mä oon erittäin kiinnostunut siitä, että meidän mahtavan ja hienon kunnan asioista pidetään hyvää huolta ja että meidän ihan tavallisten pulliaisten eli kuntalaisten äänestäjien ja sitten teidän päättäjien välinen vuoropuhelu toimisi mahdollisimman hyvin. Sen takia mä tarjoankin tämän ainakin omasta mielestäni hienon monikamera podcast-studiotilan teidän kaikkien käyttöön iltaisin ja viikonloppuisin nimellistä pientä korvausta vastaan. Mutta annas kun mä näytän, mitä kaikkea täällä studiotilassa itse asiassa voi tehdä. Tässä studiotilassa sä voit nauhoittaa omia puheenvuorovideoita, täällä on sitä varten kamerat ja täällä on teleprompteri, josta sä voit lukea itse kirjoittamia puheenvuoroja. Itse tämä tila on ainakin omasta mielestäni helposti muokattavissa kodinomaiseksi olohuoneeksi, jossa asioita voi debatoida, sä voit keskustella ja vaikkapa sitten jakaa tämä valmis materiaali sosiaalisessa mediassa, TikTokissa, YouTubessa tai missä lie. Tältä käsin sä voit myös nauhoittaa etänä tapahtuvia ammattitason haastatteluita niin, että toinen henkilö on vaikkapa kotona ja sinä istut täällä studiossa keskustelemassa. Myös livenä tapahtuvat online-kokoukset onnistuvat täältä varsin hyvin. Voit keskustella livenä Teamsissa tai Google Meetissä olevien henkilöiden kanssa. Ja sitä varten täällä on langattomia mikrofoneja juuri tilanteita varten, missä pitää olla ehkä vähän dynaamisempi. Sä voit käyttää siis ihan omaa Teamsia tai Google Meetia, sä näet ja kuulet etänä olevat kuntalaiset ja he näkevät ja kuulevat sinut ihan normikokouksen tavalla. Tämä nettiyhteys täällä on ihan poskettoman hyvä, koska tämä studiotila on kytketty suoraan valokuituverkkoon ja täällä on myöskin nopea langaton lähiverkko. Tämä tila on myös osittain brändättävissä. Täällä on 65 tuuman ammattinäyttö, josta sä voit hyödyntää, jos haluat vaikka saada sen itsesi näköiseksi. Sä voit tuoda tänne omia eväitä, sä voit keittää kahvia ja pihalta löytyy riittävästi pysäköintitilaa. Tämä studio sijaitsee siis Kirkkonummen Sepänkylässä ihan muutama kilometri pohjoiseen kuntatalosta, noin 8-10 minuutin ajomatkan päässä. Mut joo, eli jos nyt asia kiinnostaa ja sä haluaisit käyttää tätä, niin miten sun tulisi edetä? No helpoin tapa on se, että sä oot yhteydessä minuun, yhteystiedot on täällä. Ja tuu vaikka ihan huvin ja urheilun vuoksi tutustumaan tähän tilaan. Mietitään yhdessä, mikäli tämä tila ja täällä oleva tekniikka voisi palvella sua samalla, kun sä ajat meidän ihan tavallisten kuntalaisten etua. En mä tiedä, enkä tässä mitään muuta voisi kertoa. Kiitos todellakin, kun sä katsoit tämän loppuun asti ja kiitos siitä työstä, jota sä teet kuntalaisten hyvinvoinnin eteen. Se on moro!